Ei se pelaa kovin. Kerran niin siinä lukee ihan selkeästi. Onks tässä lisää näitä? Toi, onks toi tuu? Mitä se tarkoittaa? Näin. Niin. Oletko se viime vuonna? Tää on ollut. Tää. Niin. Ei ollut. Hei, ja nyt tuolla ja tuolla vieressäkin. Jeppi on tuolla vielä, mitä siihen sanotaan. Alla tuo avuka bileet.